tulevaisuuden tähtiohjastajaa meillä seremonia paikalla ja tosiaan lähtöön numero 11 valitaan nyt sitten hevosia. Tämä on tosi mielenkiintoinen konsepti, pari kertaa vuodessa tehdään näin, että hevoset on ilmoitettu, mutta ohjastajia ei tiedetä, joten nyt lähdetään valitsemaan sitten näiden kahden karsintalähdön, mitä tänään aiemmin tuossa ajettiin, tai näitä Hevarin junioritähtilähtöjä, niin niiden paremmuusjärjestyksessä hevosia finaaliin, lähtöön numero 11. Emil Havu-Lehto ohjasti tänään neljännen sijan ja voiton. Pääset ensimmäisenä valitsemaan hevosen, 25 pistettä ennen finaalilähtöä. Tervetuloa Emil tänne. Mä voin näyttää sulle, kato, mulla on käsiohjelma tässä, niin sä pääset vielä psyykkaamaan. Mä haluan tietää, että miksi sä valitset ja kenet sinä valitset? Ykkösen. Eli Sahara Cherie, kerro perustelut. En tiedä, koitetaan lähteä sen kanssa ja jos pääsisi piikistä ajaan, niin se olisi hyvä. Loistavaa, paljon onnea finaaliin. Kiitos. Eli numero 1 Sahara Cherie ohjastaja on Emil Havu-Lehto. Kakkospaikasta nähtiin tosi tiukka taistelu, nimittäin Sara Hautamäki ja Eelis Murtola olivat samalla pistesijalla, mutta Sara Hautamäki sijoittui toisessa eli jälkimmäisessä lähdössä paremmin, joten Sara pääsee valitsemaan ensimmäisenä. Ja numero 1 on viety. Sara, ketä ajat finaalissa? Mä ajan numero 11 Richard Halm. Kerro perustelut. No sillä on vähän huono lähtöpaikka, mutta mun mielestä se on vahva ja rehellinen hevonen, niin mä tykkään ajaa semmoista. Mitä Sara, oot mieltä tästä konseptista, että hevoset on jo täällä radat saaneet, mutta te saatte valita ohjastajana sitten omanne? No onhan tää tosi jännää. Niin minustakin. Paljon onnea Sara finaaliin. Kiitos paljon. Eli Sara ajaa numero 11 Richard Halm finaalissa. Eelis Murtola valitsee siis seuraavaksi. Olinko havaitsevina niin, että Richard Halm olisi voinut olla myös sinulle sopiva ajokki? Joo, olisi voinut olla mullekin sopiva ajokki, mutta otetaan nyt tuo numero 6 Kens Callahan. Kens Callahan, Harri Koivunen. Ootko ajanut ennen Koivusen Harri hevosilla kilpaa? En ole koskaan ajanut, mutta kertoo, se on ensimmäinenkin. No näin se on. Paljon onnea finaaliin. Kiitos paljon. Eli Eelis Murtola lähtee radalta 6 Kens Callahanin kanssa. Neljäntenä pääsee valitsemaan Milla Markkanen, joka tänään voitti tuon ensimmäisen. Täällä käydään aika tiukkaa juttutuokiota. Taasko oli tyttöjen juttuja? Joo. No Milla, ketä ohjastat finaalissa? Mä otan 9 Ville Roy. Ville Roy, onko tuttu kaveri? No ei, mutta mennään semmoisella savolaisella voimalla sitten finaaliin. Hieno juttu. Ei muuta kuin paljon tsemppiä Milla finaaliin. Kiitos paljon. Numero 9 Ville Roy ja Milla Markkanen. Taisto Haagert pääsee valitsemaan viidentenä. Ensinnäkin Taisto, miten meni tänään kilpailut? Ihan hyvin. Juoksu onnistui hyvin, mutta ei ihan riitetty loppuun. Kerro, millä ajat finaalissa? Siinä vasta kysymys. Seiska. Lockdown Lady ja Taisto Haager. Paljon onnea Taistolle finaaliin. Eli Harri Koivusen toinen valmennettava tähän on nyt mennyt. Numero 7 Lockdown Lady. Seuraavana valitsee Heidi Vuori. Siellä olisi ollut hänelle tuttuja hevosia, koska hän työskentelee nimenomaan Harri Koivusen tallilla. Menikö nyt sun suosikit? Meni oma hevonen, niin olen vähän katkera. No mutta se on tämmöisessä ohjastajakilpailussa sallittavaa ja omaa vastaan. Heidi, ketä sinä ohjastat? Joo. No mä ajan Joni-Petteri hevosta. Eli numero 12 Viki Savoi. Juu, ihan valmentajan perusteella. Sä olisit varmaan kuullut Heidi siitä, jos et sä olisi Joni-Petteri hevosta valinnut. Niin olisi. Eli hyvä päätös. Numero 12 Viki Savoi ohjastaja on Heidi Vuori. Elina Leinonen pääsee valitsemaan seuraavaksi. Elina, ketä ohjastat? Otetaan numero 3. On niin passelisarja, niin otetaan se sitten. Obama John, onko sulle tuttu hevonen? Ei ole. Olen kyllä seurannut hevosta. Ollut Montte-lähöissä ja Zagatin kanssa joskus samoissa lähöissä, niin otetaan se.
Minkälaisilla mielillä finaaliin? Jännittääkö? Pikkasen jännittää, ei nyt liikaa. Koitetaan pärjätä. Paljon onnea. Kiitos paljon. Numero 3 Obama John ohjastaa Elina Leinonen. Oona Halme valitsee seuraavaksi. Oona oli itse asiassa runkosarjan ykkönen. Miten tämä päivä on mennyt? No, toinen hevonen jäi pois ja toisella meni vähän juoksuvaikeaksi, että ei suurta mainittavaa, mutta toivottavasti vielä loppupäällä hän onnistuu. No nimenomaan, finaalipaikka on aina finaalipaikka. Kerro, ketä ohjastat tänään finaalissa. Otetaan numero 4. Rans Tequila, onko tuttu kaveri? Ei ole. No, kohta on. Just näin. Paljon onnea finaali numero 4 Rans Tequila ja sitä ohjastaa tänään Oona Halme. Kyösti Plomerus pääsee valitsemaan seuraavaksi. Onko Kyöstille vielä tuttuja hevosia siellä jäljellä? Jonkun verran. Olisiko numero 2? Ferus Galax, Tommi Mäenpää. Onko tuttu hevonen? No ei sillä lailla tuttu, että samoissa lähdössä ollut. Paljon tsemppiä finaaliin. Kiitoksia. Näin, eli Kyösti Plomerus kiihdyttää Ferus Galaxin kanssa radalta 2. Siiri Mäkinen valitsee seuraavana. Siiri, kuka on tänään sun työkaveri finaalissa? Otetaan tuo numero 5. Scorpion Kameri ja Timo Korvenheimo valmentaa. Joo, sillä on ihan suhteellisen hyvä paikka, niin siitä on ihan hyvä lähteä tähän kisaan. Paljon onnea. Kiitos. Eli numero 5 Scorpion Kameri tänään sitten Siiri Mäkisen kanssa. Vielä 2 hevosta jäljellä, Robert Lindgren ja Tuukka Varis. Ja Robert ensimmäisenä pääsee valkkaamaan. Eli siellä on vielä jäljellä Kratos KME ja sitten 10 Massive Shine. Kumpaa näistä ohjastat? Numero 8. Kratos KME. Kyllä. Miten, tai mitä ajattelet nyt ennen finaalia? Tosi jännittävä lähtö edessä. Se on jännittävä lähtö ja otetaan 8 ja katsotaan mitä jää käteen. Paljon onnea. Kiitos. Ja sitten viime vuoden junioritähti finaalin voittaja Tuukka Varis pääsee ainakin nimensä asettamaan tuonne tauluun viimeisenä. Tuukka, sieltä Massive Shine jäi sinulle. Onko tuttu kaveri? Ei ole tuttu, mutta kohta on. Miten Tuukka kuvailisit tämmöistä Hevari junioritähtikilpailua? Minkälainen tämä on ohjastajana ja minkälainen joukko teitä täällä on? No oikein mahtava joukko ja mahtava kilpailu. Että tämä on hyvä ponnahduslauta kisana myös monelle aloittelevallekin kuskille. Että näitä kuitenkin ajetaan ympäri vuoden ja pääsee sitten kokemaan sitä onnistumisen ja myös epäonnistumisen riemua ja surua sitten. Että raadollinen laji viime vuonna sai valita ensimmäisenä ja tänään en päässyt valitsemaan ollenkaan. No sitä se raviurheilu on, mutta teillä on nyt omalla tavalla myös jännittävä hetki mennä sitten tuonne varikolle ja sanoa, että moi, mä ajan teidän heppaa, ei muuta kuin tsemppiä kaikille kovasti finaaliin. Nämä upeat ohjastajat nähdään siis jälleen lähdössä numero 11. Kiitos paljon, toivotaan, että tulee positiivinen vastaanotto. Kerrotaan vielä Hevari junioritähti finaalin. Hevoset ja ohjastajat. Numero 1 Sahara Sherry, Emil Havuletto. 2 Ferus Galax, Kyösti Blomerus. 3 Obamazon, Elina Leinonen. 4 Rans Tequila, Oona Halme. 5 Scorpion Camry, Siiri Mäkinen. 6 Kens Callahan, Elis Murtola. 7 Lockdown Lady, Taisto Hagert. 8 Kratos KME, Robert Lindgren. 9 Ville Roy, Milla Markkanen. 10 Massive Shine, Tuukka Varis. 11 Richard Halme, Sara Hautamäki ja 12 Viki Savoy, Heidi Vuori.